Heti kun ollaan sodassa, niin Uplandi tulee sieltä, että höhöhö, mä tuun valtaamaan sun alueet, kaveri. Aikamoinen kusipää tuo Ahvenanmaan herra on. Hitto, täällä on jotain isoja stäkkiä, niin vähän pelottaa. Tervetuloa takaisin Crusader Kings 3. Mun nimi on Kroni, ja me ollaan Chief Lalli of Finland. Viime jaksossa mielus kuoli ja meidän realmi hajosi kahteen osaan. Ilmeisesti kahteen osaan. Katsotaas vielä. Niin mä olen Eirituoli ja täälläkin mä olen Leevi on Lassen pomo, eli periaatteessa Savo on nyt. Savo ja Suomi hajosi kahtia. Ja nyt meillä olisi tässä jaksossa ehkä tarkoituksena sit saada jotenkin asiat kuntoon ja et päästäisiin jatkamaan tästä. Elikkä lähdetään tekemään perusjuttui tästä nyt ihan aluksi ennen kuin tehdään mitään unpossaamista. Lifestyle. Lähdetään varmaan jatkamaan Marsalilla, koska tääkin tulee vaatimaan jonkun verran sotaa taas. Sotaa. Katsotaas nyt oliko strategy focus oli Marsal plus 3. Mä täytyy nyt ottaa strategiafokuksen just ton Marshall-skillin takia, koska Marshalli antaa meille myös isommat levit. Sitten meillä puuttuu Stuart. Meillä olisi täällä tarjolla 8 Hannu Rova tai 8 Aatso. Aatso on vähän nuorempi, niin ehkä me otetaan hänet. Hän on Stiff to Clerk. Se antaa ihan hyvän bonuksen, mutta silti aika matala tuo Stewardship-skilli hänellä on. No niin. Vaimo on tuolla assistoimipisteen sekin Sivalryyn Intrigue. Katsotaas meidän tatsit. 10, 9, 12, 11, 6. Pistää nyt Sivalryyn aluksi, niin saadaan taas sitä Marshallia, koska se antaa todellakin meille levyä. Tällä hetkellä plus 12 me saadaan 8% lisää sotilaita. Hän on mun vassali. Hän saa olla nyt meidän Chancellor. Marshall saa olla vieläkin Hannu Rova. Spymaster ja Noadi. Noadi ei oikein tykkää meistä. Aloitetaan skemeet, että saataisiin ne tykkäämään meistä, niin antaa vähän paremmin bonusta sitten. Mitäs täältä löytyisi sitten? Low Control ja Satakunta Finland. No Finlandissa meillä on developmentti, Satakunnassa Ulvilas olisi 34. Kukas se näis nyt olikaan? Fabricate. Se olit sinä. No niin, aloitetaan täältä Turusta ekana, kun se on meidän main city, saadaan se kuntoon ihan ensimmäisenä. Me korjataan jo. Sotia voi ja concubine. Third in line for those titles. Ja first in line chiefdom, high chiefdom of Savo. Katsotaan sitten Leevi. Jos me nyt satuttais murhaamaan Leevi, niin meillä olisi 27% chanssi siinä. Vaikka aissa se vähän karua oma veljensä tappaa. Toisessa on wounded, sillä on pieni health bonus. Tai siis tuo, ei bonus, vaan toi. Debuffi siinä, eli penalty. Joo. Katon täällä, että mitkä meidän treidit oli, eli me oltiin kylmäverinen jono. Periaatteessa me voitais tappaa oma veli, koska me ollaan vähän sydämetön kaveri, ei me oikein välitetä mistään perhesuhteista, niin ei se meitä haittaa. Mites täälläkin me ollaan primary heir? Jos me yrittäis murhata tää, niin se on sama 27%, mutta mitäs jos me laitettais sittenkin meidän vaimo Intrigue? Sä oot supportoimassa skemejä. Katsotaan auttaisiko yhtä. 35% chanssi. 50% chanssi, että se pysyy salassa. Eli se on niinku 50-50, että me jäädään kiinni siitä. Aika pieno on sitä success chanssi. En tiedä uskallis me lähteä kokeilemaan sitä vielä. Toinen vaihtoehto olisi, että me hyökätään sinne.
Paitsi että meillä on tää sota käynnissä, että sitäkään ei voi ihan heti vielä tehdä. Katsotaan sitten meidän military. Meillä on 6-6 championia. Armeijat on vähän kärsineitä. En kyllä usko, että meistä on mitään hyötyä tuolla. Eli ei mennä auttamaan, pistää unpauselle. Koska täällä on kuitenkin melkein 4000 sotilasta ja meidän ällyllä on 800 ja meikäläisellä 900, niin me otettaisiin aika rajusti turpaa. Vaikka ne nyt kovasti tulee tänne meikäläisen alueelle hakemaan, mutta nyt ei pysty valitettavasti auttamaan herra Oulun herra, mikä sun nimi oli, Kaleva. Kaleva nyt ei pysty paljon auttamaan. Kroni on pahoillaan siitä, tai Lalli oikeastaan. Menkehän kotiin, niin dispan tätä tiet nyt hetkeksi, niin saadaan nopeimmilta Saraka Sabmi has claimed the chiefdom of Sheltie. No, ei kun has a claim on chiefdom of Sheltie, eli meillä olisi tämmönen neito kyläilemässä, kella olisi claimi. Claimi tota noin Sieltie, missäs tää on? Eli se olisi tuolla. No ei se oikein meitä auta tällä hetkellä. Messukyläkin on Pohjanmaalla, eli Ihala on defeatattu pelistä pois. Ja katsotaan sitten. Meillä ei ole fysissä, niin pitäisi laittaa tää nuadi siihen hommaan. No niin, sen pitäisi nostaa vähän opinion. No nyt se on vihreä, niin meidän ei tarvitse nyt sveijata ihan. Eli me voitais kokeilla jotain muuta skemeä sit, mutta antaa se nyt toistaiseksi mennä ennen kuin me keksi mitä muuta me tehtäis. Saadaan vähän edes tota puskuria siihen mielipiteeseen. Mietin, että pitäisikö meidän pyytää championeita kyläilemään, jos saatais jotain parempia kavereita. Samalla voitais rekruittaa niitä meille valmiiksi. Meillä on tällä hetkellä 994 sotilasta ja Savossa olisi. Katsotaas. Declare war. No, mä voisin mun sisterille hakea claimia, mutta my claims olisi tossa. Aika hyvä, siinä olisi 526 sotilasta. Ei yhtä älly, mutta sillä on yksi vassali. Sekin olisi ihan hyvä, kunhan saatais tää sota pois alta täältä. Se vähän nyt sotkee tätä hommaa. Hommaa nämä muut sodat. Elikkäs Hannu on tullut, uusi champion. Hannu on 7-13-20-10. Ihan hyvä marssali ja ihan hyvä tuo personal combat skilli, että me voitais rekruittaa hänet. Koska Rova kuolee piakkoin, me tarvitaan kuitenkin uusi marssal. Rova on jo vanha mies. Mister on 58-vuotias, 13 marssal skilli omava herra ja on meillä 30 Hannu Sarvilahti 13 marssalilta. Tää oli just se mikä äsken rekruitattiin, perkele. Joo, tää oli se kaveri. Oiskaan meillä sulle vaimo. Meillä olisi Tuija 33-vuotias. Noniin, menkähän naimisiin. Mukavempaahan se on olla naimisissa. Mites meillä muuten kortis tällä hetkellä? Saatais lisää lapsia. Tää oli. Ei niinku tää ei oo mun äiti, koska Lallihan oli jo valmiina ennen kuin iske meni naimisiin Aslaugin kanssa ja nykyinen vaimo on Tada, Giantti. Rova, ukko, mites sulla? Sulta ei oo vielä vaimoa, meillä olisi täällä Ordava, 32-vuotias. Siitä vaan noi. Sit ketäs meillä olisi täällä vielä Aatso. Sitten on näku sisko ja tytär ja niitä mä en anna millekään tommosille perushyyppäreille. Joo, se suostu siihen ja no niin, sitten. Eli tää on vaan svei-eventti. Mä voisin lähettää kirjeen Pihlalle, että hän olisi vähän lämpenee vähän mun lähestymisyrityksille. Sitten painetaan täältä clear rationally. Meillä on chance saa 10 opinion, tai sitten menettää opinion. Tuolla toisella ei ole mitään vaikutusta. Kokeillaan tota ja katsotaan miten käy.
Elikkä loistava, eli me saatiin 10 opinionia ja meidän sveitskemme sai vähän progressio eteenpäin. Juuri niin kuin pitikin, mikä sen parempi. Näillä on täällä tappelut käynnissä. Ootko siellä sodassa nyt kenenkään? Sielläkin oot sodassa. Niinhän siellä olit siellä pystynyt apuun, mut mie en lähtenyt. Toisin mä en saanut sitä näkyä minkäänlaista opinion penaltyä. Mites sä tappelet kanssa siellä? No ei, ai niinku se oli kato mun iskän kanssa tehdyt jutut. Ollaan kuitenkin vielä älyjä, niin eihän se sit vaikuta mun tekemisiin joo. Joo vain. Mä tätä vieläkin mietin, pitäisikö meidän yrittää kuitenkin saada takaisin tää meidän alue. Heillä olisi vähemmän sotilaita kuin meillä, mutta mä en nyt enää luota tähän, kun tää on kusettanut mua muutamat kerrat. No kokeillaas. Pyytää apuvoimia. Hän ei välttämättä liity. Katsotaan nyt miten käy. Elikkä hän suostui kuitenkin, vaikka hänellä on oma sota käynnissä. Sitten lähdetään marssimaan nopeasti tonne. Yritetään saada tuo niitten main datsi tai main kaupunki tuolta. Elikkä Petri on saapunut 13, 7, 4, 2 ja 17. Ihan hyvä. Hyvä. Komian näköinen heppu. Tuolta rekruitetaan ja se on 6 kultakolikkoa noi. Saadaan vähän championeet lisää. Mihinkäs sie juoksentelet? Niinku nytkin sillä on vain 300, vaikka se väitti, että sillä olisi 500. Et otan näistä selvää sitten, että mitä se numero oikein meinaa. Tuolla on meikäläisen kavereita, jos tarvii, niin se lähti karkuun. Me mennään siekettämään. Kato, nää tulee kuitenkin auttaa, vaikka niillä on oma sota. Eihän se mitään, eihän se mitään. Lalli on tyytyväinen, että saa vähän backuppia. No nyt ne menee takaisin sinne jostain syystä. Me tapellaan siellä 13 päivän päästä. Mulla on enemmän sotilaita, ne puolustaa metsässä. Meidän pitäisi kerätä sinne hyvää. Katsotaan, miten tää lähtee. 6, oho, nyt tulee vähän miinusta 4, mutta huonoin rollei tulee meitä, mutta me voitettiin silti. Ja me saatiin tehtyä damakee heihin ja saatiin vangittua Toivo, Marshall ja Half Proteroff Leevi. No niin, ja nyt aloitettiin tää sieke täältä jo. 27 pinnaa tuli siitä War Progressia. Pelkästään Battle voitosta. Harmi, ettei saatu Warscore Prisonerista. Ai ai ai, mitäs nyt? Uplandi päättää tulla uudestaan haastamaan riitaa saakeli. Heti kun ollaan sodassa, niin Uplandi tulee sieltä, että höhöhö, mä tuun valtaamaan sun alueet, kaveri. Aikamoinen kusipää tuo Ahvenanmaan herra on. Vittu, täällä on jotain isoja stäkkejä, niin vähän pelottaa. Mutta onneksi ne on enemmänkin kiinnostunut tuosta sodasta, eikä mun alueesta. Voitto on tullut. 8, 13, 4, 8, 7 ja 16. Ei mikään hyvä, mutta ihan ok championi. Mutta ei mikään siis council herraksi mikään kovin kova jätkä. Oi oi, voitteko työ mennä puolustaa Turkuun? Mitäs työ tänne tuutte? Nyt tää siekeästä lähdetään puolustamaan kotia nopeasti. No hyvä työ, hakkaatte sieltä jotain armeijaa, Livoniaa näköjään. Siekettäkää se nopeasti. Chances are even, mutta jos nämä kaveri ällyt tulisi puolustamaan sinne, niin sekin olisi ihan hyvä. Täällä yrittää pielinen siekettää meikäläisen tavastiaa. Katsotaan, keretääks myös sinne. Täältä näyttäisi ainakin Onega tulevan meidän mukana. Tuo lähti karkuun. Ah, ne sai sen Turun ennen kuin kerettiin perille. Lauri on meidän hetkinen.
Mitäs Pihlalle tapahtui? Tuli niin monta ilmoitusta, että skippasin näköjään. No, sen näkee sit. Oi, oi, oi. Ei teitä kerätä sinne ainakaan. Ei keretä. Mä halusin tietää kyllä Turkuun nyt aluksi. No, ne meni Ulvilaa. Meillä on todennäköisyys voittoon ihan hyvä. Tuo voisi tulla auttamaan tuolta sivusta meikäläistä, niin olisi ihan hyvä. Saadaan piestyä sitä armeija, ne lähtee karkuun kuinka ollakaan ja me ei keretä sinne kuitenkaan. Tää on kyllä yhtä juoksua tää pelissä, tää kombattisaakeli, kun ei enää osaa tehdä mitään hyödyllistä. Aa, niin se vangittiin Pihla, niin sen takia mä menetin sen. No niin, tulipa siihenkin vastaus. Ne yrittää tuolta, mutta ei pysty, ei oo sinällään hätää. Yrittää ottaa nyt tää Turku ja Ahvenanmaa veks tuolta niiltä. Ei oo näköjään Uplandi tullu, vaikka se, eikö se kuulu se siihen, niin ei oo tullu auttamaan. Missäs meidän pitäisi seistä taas? Hitto näitten pikkualueiden kanssa. Mua vähän pelottaa 3 tonnin stäkki tuolla. Menkääs tekemään omianne, älkää tulko meikäläistä häirehtämään. Täällä on Ticking War, itse asiassa ei olekaan, koska meillä ei ole kaikkia objektiiveja. No, ne tappelee siellä. Ei, kun ne kävelee, se oli väärä. Tuo on se meidän ally. Kenttäharjoituksen jälkeen se tuntui hyvältä idealta. Harjoittelisimme rekruuppaamista, kun armeija on splittaantunut kahtiin. Käskin jokaisen officerin itsenäisesti tehdä heidän reitsä takaisin Turkuun. Kuitenkin 3 päivän odottelun jälkeen 1/2 minun armeijasta oli paikalla. Alan nähdä ongelmaa suunnitelmissani. Hannu suosittelee, että ratsastan Champion Cardin kanssa etsimään puuttuvat sotilaat, kun taas loput palaavat kotia. Tämä voi olla jännittävä etsintä. Voin saada Marshall Leichtenbergi. Tai sit good idea, olet johdossa. Sit saata supply duration ja plus 20, mennään tällä. Kuitenkin Marshall Experience olisi ollut chanssi saa. En näköjään tullut. Vittu, ne saa tavastia. Noni. Aiken, voin kuulla osan heistä tavernissa kadun tien varrella. Kun yksi minun championista potkaisee ovin auki, kaikki sotilaat menevät hiljaiseksi. Minun saapuminen saa heidät tuijottamaan heidän kuppeihinsa. Eikä kukaan puhu sanakaan keskenään. Siis sinä olet syyllinen tähän. Mikä hitto on Rappel kuitenkin, olkoon, mikä on. Minulla on tarpeeksi rahaa maksaa velka, tai siis vahingot, mitä aiheutin, 15 kolikkoa. 75 prestike, miehillä on hyvä idea, kaatakaa minullekin juoma. Tai sitten minä olen kyllästynyt hoitamaan näitä ei kurittomia sotilaita. Minun Sörs myöhästyy hieman. No, eikä me maksta kuitenkin. 15 kolikkoa, niin ei se paljon ole. Katsotaan, jos me pystyttäisiin hyökkää tonne. Lähestymme järveä, minä huomaan leirin siellä. Tapaan yhden kersanteista, joka on sitten vastuussa. Herra! Meidän vesivarastot vuotivat, kun olimme liikkeellä ja... Meidän eläimet ei pysty tekemään marssia kotiin ilman vettä, mikä meillä tällä hetkellä on. Sotilat katsovat minua hermostuneesti. Jos herra vain pystyisi ja auttaisi meitä kantamaan, herra ja hänen championsta auttaisivat meitä kantamaan vettä, se voisi olla parempi. 75 prestigeä, 130 stressiä, koska ollaan arrogant. Että meidän pitäisi auttaa, tai sitten miehet marssivat ja he marssivat nyt.
sitten. Sitten saadaan Desertationin levi saisi miinus 10, mikä ei ole kovin optimaali tässä tilanteessa. Tai sitten en välitä siitä ja Cersei delaya, eli myöhästyy tämä meidän etsintä. Että tehkö mitä tehkö, en jaksa. Mennään sillä. Häirihtee nyt meidän sotaa tuo jutska. Lähti taas karkuun, kuinka ollakkaan. Saavuttani pieneen kylään huomaan, että kaikilla vartioilla on minun merkkiaseissa. Minut tervetuloa toivottaa Into. Hän on itse määrännyt itsensä tämän kylän Divine Guardianiksi. Hän on tämä herra tässä, 50-vuotias Into Jaakkola. Katsotaas Intoa. Into on Alpino. Hän on uskon herra, kuulkaas. Ja hän on kunnianhimoinen ja ystävällinen. Tervetuloa toivotuksesta, että huomaamme tämän. Hän on käskinyt sotilaitani laskemaan aseensa ja armorinsa ja auttaa häntä palvelemaan ukkoa. Minä jo palvelen ukkoa, saan 150 prestiisiä ja saan itse olevani Divine Right, self-declared Divine Right, miinus 10 uskon herroille opinioni. Menetään 50 pietyy ja jatketaan matkaa ja mä käsketän herran häipyttää, se on yksi päivä aikaa paeta. Tai sitten voidaan taas delayaa meidän Cerseiin. No, eikä me oteta prestikeen, kuulkaas. Ai. Ois tää kyllä hauskaa, kun ois sota, niin pystyis keskittymään. Viimeisimmätkin sotilaista on palannut Turkuun ja järjestys on palautettu. Tämä oli pitkä. Tämä ei ollut kovin järkevä esitys armeijan älykkyydestä, tai siis taktiikoista. Mutta olen saanut uutta perspektiiviä armeijaan ja siihen kuuluviin sotilaisiin. I gain one martial lifestyle perk. Mikäs sen parempaa? Me voitais ottaa kassuspelikostia, natural dreadia, taikka sit prowessia. Eiköhän me lähdetä tota puuta ekana tekemään tällä kertaa. Ja älly liittyy sotaan. Chief Nyako. Okei, meidän älly kuoli. Se on aika huono juttu. Oho. Ei kovin hyvä juttu siis. Ja saadaanko me ikinä edes näitä kiinni, näitä kavereita? Voiton todennäköisyys on suuri, mutta on hyvä, se pysähtyi kerrankin. Saatais edes vähän tehtyä damakea siihen, niin mä olisin tyytyväinen. Piihellä sai opinini minua kohtaan 25, koska mä sveijasin sitä vankilassa. Aika taitava kaverihan mä olen. Eikä me nyt lopeta tässä, kun pihla ei ole meidän nuadi enää tällä hetkellä. No niin, tulkaa auttamaan, meidän pitää voittaa tää. Ei, työtte älyarmeija. Työtte näkyy, että auttaa meitä tässä tappelussa. Lemetti on kuollut. Surullinen päivä Lemetille. Surullinen päivä. Ja Päivi on tuleva ruler. Hän sai traitin possy. Antaa Marshall plus 1 ja stewardshipia plus 1. Mikäs siinä? Ja meitä puuttuu Chancellor tällä hetkellä, koska hän kuoli taistelussa. No Petri Lalli, sinun aikasi on tullut ja johtaa meidän diplomaattisia suhteita. Siekätetään nyt tätä Mikkeliä täältä vähän lisää. Mä en enää tiedä, no tuolla ainakin Mikkeli-arme, tai siis Savo-armeija, se ei kovin paljon muuhun vaikuta. Sit kun saatais tää tästä sieketettyä, saatais taas vähän lisää Farskorea tonne. Pitäis tää episodikin päättää, tää oli aika pitkä. Katsotaan, jos saatais edes yks sota näistä hoidettua alta pois. Yksi sota alta pois, niin mä olisin tyytyväinen. Sitten tuo Turku pitää ansiikettää ja sitten pitäisikö Ahvenanmaa hoitelee pois alta taas kerran. Tässä on kauheasti kaikkea. Ja taas joku eventti. Joku tuntematon henkilö tuodaan minun eteeni. Hän on odottanut ulkona viikkoja, herra. Minun vartija ilmoittaa. Nainen kumartaa syvään. Minun nimeni on Gourn, herra. Olen matkustanut kaukaa ja pitkälti ja olen nähnyt monia asioita, mutta minä olen nyt väsynyt tiellä kulkemiseen. Jos sinä sallit minun jäädä, niin minä kertoisin paljon minun keräämistäni tiedoista sinulle ja olisi sinun uskollinen palvelijasi.
Hyväksy ukko, niin tämä on sinun kotisi. Saadaan 10 stressiä, koska ollaan kalous. Ja saadaan weak hookki tähän naiseen. Hänestä tulee mun korttier ja hän saa 20 opininiaa. Sitten hänestä tulee Suomen uskon. Mitä enemmän sen parempi. Taas 10 stressiä, koska ollaan kalous. Saadaan strong hookki häneen. Ja hänestä tulee courier ja 50 opinion. Mutta hän ei käynyt Suomen uskoon. Ja meillä ei ole tilaa, niin ei tapahdu mitään. Tämmönen perusnaikkonen. No pyydetään hänet ja määrätään hänet kääntyä Suomen uskoon samalla. No niin. Sitten tää siekin alkaisi olla ohi pikkuhiljaa. Se menee Ulvilaan tuolta tuo vihollinen. Army of Viipuri on tuolla. Jokohan nää suostus, ei. No hoidetaan tää Suomi-sota nyt alta pois eka. Pitäisikö meistä ottaa Olavinlinna vielä tuolta? Me hyökätään näköjään Viipuriherrojen kimppuun, koska nekin yrittää siekettää Olavinlinnaa. No mut jätetään tää jakso nyt tähän kuitenkin, koska tää on ollut aika pitkä jo, niin tästä jatketaan ensi kerralla, eli ollaan sodassa. Niin Ahvenanmaata vastaan kuin Savoakin vastaan. Savon sota on kohta voitettu ja sitten käydään piekseen Ahvenanmaa. Tulkaa ensi kerralla mukaan ja muistakaa tykkää ja subscribea, jos tykkäätte mun videoista. Kroni kiittää ja kuittaa. Moro!